kanssa lähti retkelle kautta koko linnan. Juoksi huoneesta huoneeseen ja nousi aina torniin saakka, pienen komeroon, jossa vanha nainen kehräsi värttinällä. Tämä kunnan muori ei ollut kuullut puhuttavankaan kuninkaan kiellosta. "Mitä teette, muoriseni?" kysyi prinsessa. "Minä kehrään, kaunis lapsi," vastasi vanhus, joka ei tuntenut prinsessaa. "Voi kuinka se näyttää kauniilta," sanoi prinsessa. "Kuinka sitä tehdään? Antakaa minun koettaa, osaisinko tehdä samoin." Tuskin hän oli ottanut värttinän käteensä, kun hän jo haavoitti käteensä, sillä hän oli liian vilkas ja vähän kömpely. Ja sitä paitsi haltijatarten tuomio oli niin määrännyt. Hän kaatui taintuneena maahan. Kunnan vanhus hätääntyi ja huusi apua. Ihmisiä tuli joka taholta. Prinsessan kasvoille kaadettiin vettä. Hänen vaatteensa avattiin. Hänen käsiään taputettiin. Hänen ohimoitaan hierottiin Unkarin pyhän Elisabetin vedellä. Mutta mikään ei saanut häntä toipumaan. Silloin kuningas, joka hälinän kuullessaan oli noussut torniin, muisti haltijatarten ennustusta. Hän arveli, että tämä tapahtui, koska haltijattaret olivat sanoneet, että se tapahtuisi. Ja hän antoi viedä prinsessan kauneimpaan huoneeseen koko linnassa, kollalla ja hopealla kirjellulle vuoteelle. Prinsessa olisi voitu luulla enkeliksi. Niin kaunis hän oli. Sillä taintumus ei ole vähentänyt hänen ihonsa raikkautta. Posket olivat punaiset, huulet kuin korallia. Silmät vain olivat kiinni, mutta hän hengitti aivan hiljaa. Ja siitä huomasi, että hän ei ollut kuollut. Hyvä haltijatar, joka
kysyi, mitä tuon tornit olivat, jotka kohosivat suuren tiheän metsän keskeltä. Jokainen vastasi hänelle, niin kuin oli kuullut sanottavan. Toiset tiesivät, että siellä oli vanha linna, jossa kummitteli. Toiset, että kaikki seudun noidat viettivät siellä kemujaan. Yleisin mielipide oli, että siellä asui jättiläinen ja että hän vei sinne kaikki lapset, jotka sai kiinni, voidakseen syödä heidät rauhassa. Kukaan ei voinut seurata häntä sinne, sillä hänellä yksin muka oli taito tunkeutua metsän läpi. Prinssi ei tiennyt, mitä hänen piti sanoa, kun eräs vanha talonpoika puuttui puheeseen ja sanoi: armollinen prinssi, yli 50 vuotta sitten kuulin isäni sanovan, että siellä linnassa on prinsessa, kaunein mitä koskaan on nähty, ja että hänen pitää nukkua 100 vuotta, kunnes kuninkaan poika, jolle hän on määrätty, tulee herättämään hänet. Nuori prinssin vallan syttyi tuleen tästä puheesta. Hän uskoi voivansa ilman muuta saattaa päätökseen näin ihanan seikkailun ja rakkauden ja kunnianhimon yllyttämän. Hän päätti heti mennä katsomaan, kuinka asia oli. Tuskin hän oli tullut metsään, kun kaikki nuo suuret puut, köynnykset ja orjantappurat itsestään väistyivät, jotta hän pääsisi kulkemaan. Hän meni linnaa kohti, jonka hän näki erään pitkän käytävän päässä, ja häntä ihmetytti aika tavalla, kun hän näki, ettei kukaan muu ihminen voinut seurata häntä, sillä puut olivat taas kietoutuneet toisiinsa heti, kun hän oli kulkenut läpi. Hän jatkoi matkaansa, sillä nuori ja rakastunut prinssi on aina urhoollinen. Hän tuli suurelle pihalle, joka ensinäkemältä oli saada hänen verensä hyytymään. Kuoleman hiljaisuus vallitsi kaikkialla. Pitkin pihaa makasi ihmisten ja eläinten ruumiita, jotka näyttivät kuolleelta. Oven vartijan turpeista nenistä ja punaisista kasvoista hän kuitenkin pian huomasi, että he vain nukkuivat, ja aarikat, joissa vielä oli muutama pisara viiniä, osoittivat kyllin selvästi, että olivat nukahtaneet kesken juomisen. Prinssi meni suuren marmoripian poikki ja nousi portaita. Tuli vahti sotilaiden saliin, missä miehet seisoivat rivissä, pyssy olalla, ja kuorasivat hiljaa. Hän kulki monen huoneen läpi, jossa nukkui joukottaen aatelisherroja ja naisia, mikä seisallaan, mikä istuallaan. Sitten hän tuli kokonaan kultaiseen huoneeseen ja näki vuoteella, jonka verhot oli vedetty joka taholta auki, kauneimman ilmestyksen, mitä koskaan on nähty. Siinä nukkui prinsessa, noin 5 tai 16-vuotias. Jonka kauneudessa säteilyssä oli jotain ihmeen kirkasta kuin jumalaista. Prinssi lähestyi ihaillen ja vapisten ja laskeutui polvilleen hänen viereensä, koska hetki oli tullut ja lumous päättynyt, heräsi prinsessa. Hän katsoi prinssiin hellemmin kuin näin ensinäkemältä tuntui sopivankaan ja sanoi:
enemmän hämillään kuin prinsessa. Ja sehän ei ollut ihmekään. Olihan prinsessalla ollut aikaa uneksia, mitä hän sanoisi prinssille. Sillä onhan todennäköistä, vaikkei satu sitä mainitsekaan, että hyvä haltiatar niin pitkän nukkumisen ajaksi oli hankkinut hänelle mieluisen unten ilon. 4 tuntia he puhelivat keskenään, eivätkä vielä ehtineet sanoa puoliakaan, mitä heillä oli sanottavaa toisilleen. Sillä välin oli prinsessan mukana herännyt koko palatsi. Jokainen ajatteli tehtäväänsä, ja koska muut eivät olleet rakastuneita, olivat he kuolla nälkään. Yliovirouva, jolla oli kiire, niin kuin muillakin, tuli kärsimättömäksi ja sanoi äänekkäästi prinsessalle, että paisti pöydässä. Prinssi auttoi prinsessaa nousemaan. Tämä oli täysissä vaatteissa ja suuremmoisen hieno hänen pukuunsa olikin. Mutta prinssi ei huolinnut sanoa hänelle, että hän oli puettu isoäidin aikaiseen pukuun ja että hänellä oli vanhanaikainen röyhelökaulus. Se vain kaunisti prinsessaa. He siirtyivät peilisalonkiin ja söivät illallista, jota prinsessan upseerit tarjosivat. Viulut ja oboet soittivat vanhoja kappaleita, jotka olivat hienon hienoja. Vaikkei niitä ei olisi soitettu 100 vuoteen. Illallisen jälkeen, jota ei menettäisi aikaa, viihki ovipappi heidät linnan kappelissa ja yliovirouva veti verhon kiinni. He nukkuivat vähän, sillä prinsessa ei ollut juuri unen tarpeessa. Ja prinssi jätti hänet aamun koitteessa palatakseen kaupunkiin, missä hänen isänsä mahtoi jo olla levoton, hänen tähtensä. Prinssi kertoi isälleen eksyneensä metsästysretkellä ja viettäneensä yötä sysimiehen luona, joka oli antanut hänelle ruoaksi mustaa leipää ja juustoa. Kuningas, joka oli kunnon mies, uskoi häntä, mutta kuningatar ei ollut yhtä varma asiasta. Ja nähdessään poikansa lähtevän metsästysretkelle melkein joka päivä ja keksivän aina tekosyitä, millä selittäisi 2-3 yön poissaoloa, alkoi kuningatar uskoa, että pojalla oli joku rakkausjuttu tekeillä. Yli 2 vuotta viettivät prinssi ja prinsessa tällä tavoin ja saivat 2 lasta, joista ensimmäinen tyttö sai nimen Aamurusko ja toinen poika nimen Päivä, koska hän oli vielä kauniimpi kuin sisar. Päästäkseen salaisuuden perille, sanoi kuningatar usein pojalleen, että elämässä pitää toki malttaa mielensä. Mutta prinssi ei uskaltanut uskoa hänen salaisuuttaan, sillä hän pelkäsi äitiään, vaikka rakastikin häntä. Kuningatar nimittäin oli jättiläisten heimoa, ja kuningas oli ottanut hänet vaimokseen vain siksi, että hän oli niin rikas. Hovissa kuiskailtiin sellaistakin, että kuningattarella oli jättiläisten taipumuksia, ja että kun hän näki pieniä lapsia,
olisi niin kuin ainakin jättiläisnaisen, joka halusi tuoretta lihaa. Minä tahdon syödä hänet hyvän kastikkeen kerran. Mies parka, joka näki, että ihmissyöjän kanssa ei ollut leikkimistä, otti ison veitsensä ja meni pienen ammuruskon huoneeseen. Pikkuprinsessa, joka silloin oli 4-vuotias, tuli ypellen häntä vastaan ja heittäytyi hänen kaulaansa nauraen ja pyytäen karamellia. Mies alkoi itkeä ja veitsi putosi hänen kädestään. Hän meni karjapihalle, otti sieltä pienen karitsan ja valmisti siihen niin hyvin kastikkeen, että leskikuningatar vakuutti sen olleen parasta, mitä hän koskaan oli syönyt. Mies oli samalla ottanut mukaansa pienen aamuruskon ja antanut hänen vaimolleen, joka piilotti lapsen asuntoonsa karjapihan perällä. Viikon päästä, sanoi ilkeä kuningatar taaskin ovimestarilleen, minä tahdon syödä illalliseksi pikkupäivän. Mies ei vastannut mitään, sillä hän oli päättänyt tälläkin kerralla pettää kuningattaren. Hän meni hakemaan pikkupäivää, joka sillä hetkellä taisteli leikkimiekalla suurta apinaa vastaan. Hän oli silloin vain 3-vuotias. Ovimestari vei hänetkin vaimolleen, joka piilotti hänet saman paikkaan kuin pikku aamuruskon. Pikkupäivän sijasta hän tarjosi leskikuningattare pienen, hyvän makean vuonan, joka ihmissyöjän mielestä maistui ihastuttavan hyvältä. Tähän asti oli kaikki käynyt erittäin hyvin, mutta eräänä iltana sanoi paha kuningatar ovimestarille, minä tahdon syödä kuningattaren saman kastikkeen kerran kuin hänen lapsensakin. Silloin ovimestari parka ei uskonut voivansa enää pettää häntä. Nuori kuningatar oli yli 20-vuotias, lukuun ottamatta 100 vuotta, jotka hän oli nukkunut. Hänen ihonsa oli vähän sitkeä, vaikkakin kaunis ja valkea. Ja karjapialta oli vaikea löytää yhtä sitkeätä eläintä. Hän päätti oman henkensä pelastukseksi surmata nuoren kuningattaren ja lähti hänen luokseen aikoinaan tällä kertaa tehdä asiasta toden. Hän koetti yllyttää itsensä raivoon ja meni tikari kädessään nuorta kuningattaren huoneeseen. Hän ei kuitenkaan aikonut yllättää kuningatarta, vaan ilmoitti hänelle hyvin kunnioittavasti leskikuningattaren määräyksen. Tehkää mitä tahdotte, sanoi nuori kuningatar, ojentaen hänelle kaulansa. Täyttäkää määräys, jonka olette saanut. Minä pääsen lasten iloon, lapsiparkojeni, joita rakastin niin hellästi. Hän nimittäin uskoi, että lapset olivat kuolleet, koska heidät oli viety pois, sanomatta hänelle mitään. Ei. Ei teidän majesteettinne, vastasi ovimestari parka vallan äkeltyneenä. Teidän ei tarvitse kuolla ja pääsette kuitenkin lastenne luo.
ihmissyöjä kuningatar heittäytyi raivostuneena itse suinpäin altaaseen. Ja nuo ilkeät eläimet, jotka hän oli antanut panna sinne, söivät hänet suuhunsa silmänräpäyksessä. Kuningas oli surussaan. Olihan hän leskikuningatar sentään hänen äitinsä. Mutta hän löysi pian lohdutuksen suloisen vaimonsa ja lastensa seurassa. Opetus. Kai puolisoa oivaa, pulskeaa, voi jonkun aikaa odottaa. Vaan 100 vuotta varon nukkuen, jos taidat nykyajan tyttönen. Sen opetuksen satu meille suo. Kai joskus odotuskin prinssin tuo. Sen pituinen se. Näin. Tällainen tarina. Tällä kertaa Hanhiemon satuja kirjasta on tämä. Ja